Menkää pois Suomesta. Go away from Finland. Maahanmuuttajat Lähi-idästä ja Afrikasta. Menkää pois Suomesta. Suomi ei ole teidän maa, eikä koskaan tule olemaan. Suomi ei ole hyvä maa teille. Iso osa suomalaisista haluaa teidät pois täältä. Kokonaan pois. Teille on paljon parempia maita kuin Suomi. Menkää siis pois. Menkää islamistiseen maahan. Menkää omaan maahanne. Se on teidän etunne ja se on tietenkin Suomen etu, että menette pois Suomesta. Miten te kehtaatte tulla vieraaseen maahan riehumaan? Te ette arvosta Suomea. Eivät suomalaisetkaan mene teidän maihinne riehumaan. Menkää pois. Se on hyvä teille ja se on hyvä Suomelle, että menette pois. خلصوا عليهم كلهم بعد عنكم عليك انت ويانا والله انت لطنا